kattoon uutta vlogia. Tänään juhlitaan Nellan 7V kaverisynttäreitä. Nellallahan on siis ollut synttärit jo toukokuun alussa, mutta koronan takia niitä kaverisynttäreitä ei silloin voitu pitää. Ja nyt sitten Nella rupesi puhua, että voisiko pitää. Mulla valuu kuolla käellä. Niin nyt sitten pidetään tänään kaverisynttärit. Nella on Petrin kanssa kaupassa. Ne on ostamassa tarjottavia synttäreille. Ja Kiia täällä ystävällisesti järjestelee Nellan huonetta, tavaroita paikoille, niin on sitten kivaa kavereiden kanssa täällä leikkiä ja juhlia. Ja niin justiin. Kyllä. Mitäs Rasse tekee? Mutta tervetuloa mukaan meidän synttäripäivään. Onko hiukset? Katsotaan hiukset pois. Onko toiset? Ei oo. Missä sun puppekirja on? Missä on puppekirja? Siellä. Kirjakin hyvää. Mennään istumaan. Hoi! Kauhea touhu. Paparazzi tulee. Jarrut on epäkunnossa. Mitä siitä sanoit? Aloitko lipassaa? Maistuu ihan pehmikselle. Täällä on tulossa itse tehtyä pehmistä. Litra vaniljajäätelöä ja kohukerma. Maistuu ihan pehmikselle. Nella, mitä sinne pehmikseen laitetaan? Iskä. Miksi näitä iskä? Näitä, tää on kaikki. Okei. Kaikille on tommoset isot. Myös mullekin. Joo. Siellä tulee murskattuja dominoita, sitten tuli strösseliä ja ostitteko te kastiketta? Joo, kastiketta jääkaapissa. No niin, mitä kastiketta oli? Kinuski ja suklaakastiketta. Ja sitten oli tämmöisiä kutteja, mihin ne voi laittaa. Ja mikä se on? Ilmapallo. Minkä pitää tää puhua? 7V. Oho, tässä on tää pilli. Onko tää se pilli? No joo. Aika pieni. Mitä Kiia alkaa tekee? Äiti, mistä puhuttiin? Kottaitikkuja. Täällä on Kiian jutskut. Hyvä. Hyvä. No niin. Hyvä. Hyvä. Mä aina muistan, miten puhallettiin äiti. Nyt on synttärisankarilla synttärivaatteet. Nyt on niinku synttärisankari valmis. Nyt aletaan koristele. Joo, joo. Täällä on Petrin murrutin, missä Nella puhaltaa ilmapalloja ja mä laitan tän tänne jonnekin. Ja Kiia pitää rastuksille seuraa. Mä otan sen kyllä. Hyvä Nella. Nyt tulee hieno. Stylikkaat. Stylikkaat. Kiia, sun puhelin oli tossa. No niin, täällä on Nella kattanut pöytää ja ensimmäinen mikä jäi vieraskin tuli. No niin. Tytöt on tuolla pihalla täys tohina päällä. Yhtä vierasta vielä odotellaan. Tuolla on tyttäriä. Nella aivan innoissa ihan. Tehtiin tämmönen pehmispaari. Tässä on kaikille tommoset kolapullot, sitten on näitä karkkeja, sitten on dominokeksejä murskattuna ja sitten strösseliä ja itse tehtyä pehmistä plus nuo kastikkeet jäätelöön. Anna. Sitten tää on kato. Oi Nami. Missä on yllätys? Oi mä haluin lahjakortti. Oi onpa kiva. On kaksi kertaa. Ihana, nyt sä pääset uimaan. Kii, hyvä.
semmoinen. Niin, on kaksi. Ja tästä. Otatko ton? Joo, ja suklaa. Suklaakastike. Joo. No okei. Pahinko sä voi arvaa mitä? Pahinko sä voi laittaa pään tähän, se menee mustaksi. No niin, tytöt on syönyt herkkuja, mahat täyteen ja nyt mä passitin noi synttärisankari ja kaverit tonne pihalle. Kyllä. Ne otti... Mä menisin näyttää sitä tohon. Joo. Tytöt otti ilmapallon mukaan ja sit sillä tuulee vähän semmonen heittää ilmapallo ilmaa ja ne yrittää, että se ei osu maahan, niin ne... Porukka juoksee tuolla tuon pallon perässä, mutta sillä välin kun noi, toi synttäriporukka on tuolla pihalla, niin me Kiiankaan valmistellaan. Meillä on siis oikeastaan vaan, no perätsä yksi ohjelmanumero vaan suunniteltu. Ja se on semmoinen, että Kiia otti, missä se on se laukku näyttää? Kiia laittoi tuonne laukkuun tavaroita, tuommoisia jotain pikkuesineitä. Ja sitten aina yksi kerralla laitetaan sinne ja sitten tytöt saa vuorotellen laittaa käy ja kokeilla, että mitä siellä laukussa on, arvata. Ja sitten jokainen, joka kokeilee, niin saa sitten tikkari siitä. Meille ei ole mitään sen erikoisempia kaverilahjoja, niin sitten tikkarin saavat sitten jokainen. Mutta onko tämä ihan helppo? No on se aika helppo. Niin. On se aika helppo. Ota joku, käy hakee joku toinen. Nyt on Nellan 7V-kaverisynttärit vihdoin viimein juhlittu. Synttärit meni tosi kivasti ja meillä ei ihan hirveästi tosiaan mitään suunniteltua ohjelmaa ollut. Tytöt oli pihalla, trampalla, airtrackillä, piirsi katuliiduilla, leikki piilosta ja no siinä se oikeastaan menikin. Menikin se aika sitten tosi nopsakkaa. Nopeata meni vaan 2 tuntia. Ja synttäreistä toiseen tää viirikin. Viirikin aina viritellään tänne kattoon. Tää on kuinkahan monet synttärit tää on jo tää sama viiri. Viiri viritelty, mutta tästä tulee, kuten Nella sanoi, niin tästä tulee juhlan tunnelmaa, kun tän laittaa. Mutta nyt minä olen sitä mieltä, äiti, että minä en jaksa. Nella tuli kaverilta kotiin ja piti synttärilahjoja avaamaan. Mitä sä sait? Mä avaan sitä tämmössä. Lolli. Lolli. Räntänään. Mini tämmönen, kato. Mini tämmönen, kato. Ja sitten se on tämmönen, kato. Tämmönen, pämmönen. Mm-hmm. Oli suoraan yllätyksen tämmönen tuttipullo. Sielläkin on. No avaapa sitten tämä. Tässä on kai pop. Avaapa toi. Tämä paksu, ihana paksu. Onko se niin käsikoru? Tulee sitten tämmönen käsikoru ja sitten voi laittaa. Oi, ku hieno. Wow. Tässä tämmönen Barbie, kenä on todella hieno. Mikä on hieno paljettimekko. Niin. Iskä muuten, näetkö sä tätä paljettimekkoa? Ei. Sitten joku... Mikä tuossa lukee? Tuossa. BFF, Best Flurry Friends. Joku tämmönen eka. Sitten täällä on jotain tämmösiä kasseja, kaikkea erilaisia tommosia. Joo. Oi, mä hallin. Lahjakortti. Se uima. Uimahan. Kaksi kertaa. Isketä, saitko täällä mennä 2 kertaa? Joo, 2 kertaa. Kättiä. Mm-hmm. Mä tykkään tämmöisestä. Sitten on joku tämmöinen paljon tämmöisiä kumpuloita. Sitten tässä on aika iso tikkari vai mitä? Joo, se on onko siinä ihan oikea tikkari? Joo. Ja sitten siinä on tommonen tikkari, missä on pompula. Tässä oli 30 pompula. Jaappo. Kato. Jaap. Jaap. Suklaata. Mara. Buu. Kato tuolla oikein paljon buu. Mm. On tää ihana kuilli. Missä se tukkipuolo on? Tossa. Jees, kun sitä syöttää, niin ota tää tukkipuolo. Miksä se... Sieltä kuuluu, jos sä syöny. Nyt siitä ei kuulu semmoinen... Ja... Leeko.
Mm. Stefani, niin, sun jäätelökioski. On. Mm. Siinä on sulle kokoamista. Mm. Stefani. Kato! Siinä vaan niinkö vahijaa ne kahtelematta mitä tarvitaan. No pitää nähdä, kun ne laulaa lahjoja. Sitten tässä on tämmönen. Ai kun arvokka ensin. Mikä se on? Tais nähdä jo. Okei, että joku voi näyttää. Pool party. Kommenteissa näyttäkö te? Miksi se on tommonen? Se on semmonen tuoli. Pärityskirja. Siinä on kaikki. Oliko siinä kaikki? No niin. Ja sitten tää on kortteja. Ja sitten oli kortteja. Täytyy laittaa ne kortit sinne sun huoneessa. Oliko hyvät synttärit? Oli. No niin. Nyt on 7V-synttärit pietty. Ja sitten avaamaan lahjoja. Ja sitten kohta on 8V-synttärit. Vihdoinkin Nellan 7V-kaverisynttärit saatu juhlittua. Voin kertoa, että Nella oli odottanut näitä todella paljon. Ja nyt vihdoin ja viimein sitten saatiin ne järjestettyä. Tämä oli tosi tärkeää Nellalle, että hän sai kutsua läheisimpiä ystäviä meille ja juhlia ja leikkiä heidän kanssaan. Toivottavasti pääsitte vähän synttäritunnelmaan kiinni tämän videon kautta. Ihan hirveästi en tosiaan synttärijuhlien aikana viitsinyt kuvata, koska en näitä muita lapsia tietenkään tänne mun blogiin kuvaile. Mutta vähän saitte tunnelmaa tosta noin. Ja vaikka meillä ei ton enempää suunniteltua ohjelmaa synttäreillä ollutkaan, niin juhlat meni tosi hyvin. Ja Nella tykkäs synttäreistä. Ja musta oli ihana antaa tyttöjen vaan niinku keskenään touhuta ja tehdä. Ja 2 tuntia meni todella äkkiä. Hyvin keksi tytöt tekemistä, vaikka ei ollutkaan semmoista niinku oikein perinteistä synttärijuhlaa ja synttäriohjelmaa. Ja onneksi oli hyvä ilma, niin tytöt sitten oli aika paljon pihalla. Kiitos todella paljon, että sä katsoit tämän videon ja nähdään taas sitten. Moikkaa!